Kiitos Jouni. Joo, me ollaan tosiaan Tonto ja soitetaan meidän omia biisejä. Jos kuuntelee kovereita, niin ei valitettavasti tule tänään yhtään. Ensimmäisen biisin nimi on Mitä siitä? Painaan ollen hiltunen, mutta kodista ei heille jää.
Kiitoksia. Seuraava biisi kertoo vähän semmoisesta treppanasta ja hänen epätoivoisesta rakkaudesta. Neito on, jonka nimi on Juuna. Aivan täysin luolella.
Hidasta biisiä tässä meidän vaadesetissä, ja tää on niistä ensimmäinen, nimi on Pihakeino. Onko se kahden isuutta? Tää on kolme isuutta.
kun tuntuu, että mitään aikaiseksi saa. Silmissäsi näen kyyneleitä, siitä surullisesti tulen itsekin. Ei mikään silti lannista saa meitä, vielä joskus päivä laittaa meillekin. Kiitos Korve. Mun on paikalla nyt tää lintuharrastaja. Ei oikein. Tää seuraava biisi, tää kertoo valkoselkä tikasta. Ja naisesta tietysti. Biisin nimi on White Back Cool Back Blues.
Seuraava biisin nimi on Älä unohda elää. Ja biisin nimi on 80-luvulla.
Thank you.
vielä kaipaan sinua niin. Seisot hallissa, uusi harrikka, nahkarotsissa, kasvulien kadulla. Löysin vapauden, kun kaikki kahleet katkaisin. Viskiä iltaisin, jo keräsi karin. Sain taas takaisin, ja viime viikolla mä liittyin jopa Tinderiin. Ja yhtenä päivänä sanoit mulle, että juttu on nyt niin. Tuon partasi saa nyt lähteä, näin muuta näin kun täältä helvettiin. Suomenkielisenä lähti hänelle joku versio, ja sanoi, että well done, siitä vai. Tähän julkaistiin nyt tuossa keväällä. Nimellä takaisin en sua saa. Alkuperäinen nimi on Past the Point of Rescue. Yeah.
Thank you.